Teurastaja tässä, terve. Tuossa on tullut maaliskuun aikana muutamia kiekkoja hommattua ja ajattelin käydä ne teidän kanssa yhdessä tässä läpi, että mitä sieltä on tullut. Nämä ei ole välttämättä ihan siinä järjestyksessä, mitä on tullut hommattua, mutta anyways. Ekana täällä olisi tämmönen Innovan Mako 3 Team Champion Series. Tämä on Holly Finlin signaturekiekko. Ja Makoa olen aikaisemmin heittänyt Champion Makoa. Ja se on semmoinen alivakkaa midari. Ja ajattelin, että jos jonakin päivänä tarvii tämmöstä, niin hommasin tämmönen. Tässä on ihan nätti tuo stamppi ja tämä muovi on tosi hyvä. Nyt on ollut tämän vuoden näissä 2022 Innovan Tour Series kiekossa tosi hyvät muovit. Ja tämä on, olettaisitte, tämä on glow, color glow muovia tässä. Ja yleensä nuo niin glow muovit itselle, niin ne on jotenkin pehmeämpiä ja parempia kuin tavalliset jotkut champion muovit esimerkiksi. Ja tässäkin on hyvä tämä muovi ja semmonen, että semmonen vähän pehmeämpi, miellyttävämmän tuntunen. Niin tämmönen tuli hommattua. Ei ole nyt menossa backiin tämä, mutta jonakin päivänä se voi mennä backiin myös. Laitetaan vaikka tuo. Sitten on Innovan keikko tämäkin. Tämä on tämmönen kuin Pro Big. Ja nythän tämä on tänä vuonna ollut sitten tämmösen pelaajan kuin Bradley Williamsin signaturekiekko. Aikaisemminhan se oli Ricky Vaisokin signaturekiekko. Ihan sama kiekko, saman värinenkin mitä tuli Ricky Vaisokin stämpillä silloin aikaisemmin. Mutta nyt on tullut tämmöisellä Bradley Williams stämpillä. Ja tämä on kans glow kiekko tai color glow ja star muovia tai itse asiassa jotakin pro muovia mitä lienee. Team Champions Series kiekko ja varmasti hyvä kiekko kaikin puolin, ja just sen takia ajattelin, että tämäkin kannattaa hommata. Tässä on tuo stämppi vähän tuommoinen, että se on aika paljon laitettu tavaraa tuohon stämppiin kaiken kaikkiaan, ja varmasti jakaa mielipiteet, että onko se hyvä vai ei. No, jos me itselle joskus tämmöisen signaturekiekon saisin, niin ehkä se stämppi ei olisi tämmöinen siinä kuitenkaan, tai vastaava. Tämä on tuommoinen vähän sarjakuvamainen stämppi, varmaan jollakin myös miellyttää. Sitten täällä on kaksi muovista jonkun verran. Elikkä tässä on nyt pari kappaletta Envyä. Ja nämä on näitä Eclipsen muovilla. Elikkä Glow muovilla olevia Envyjä. Näitä tuli hommattua jo aikaisemmin semmoisen, missä oli oranssivärinen rimmi. Ja hallissa on näitä päässyt ulkoiluttamaan. Tai ehkä se on väärin sanoa ulkoiluttamaan, koska halli ei ole ulkona vaan sisällä. No, olen päässyt näitä hallittamaan. Testaamaan hallissa ja tämä on niinkö, jos vertaa noihin firm muovia näihin, niin on niinkö selkeästi vakkaampi tämä ollut tämä Eclipse muovi minun mielestä, ainakin halliolosuhteissa. Ja hyvä kiekko, tosi hyvä kiekko, riittää vakautta siihen, että heittää vähän tehokamminkin ja lentää suoran pitkälle ja sitten on sitä loppufeidiä vielä tallessa. Tuossa on tullut jossakin vaiheessa teurastajan in the back video. Ja siinä sitten selviää, että päätykö Envyä backiin ja jos päätyy, niin millä muovilla ja niin poispäin. Sitten on lisää Axiomin kiekkoja, 3 kappaletta. On Proxya. Tämä on hyvin samantapainen kiekko kuin tuo Envy. Tämä on kans glow-muovilla ja tässä on pinkkiä rimmiä ja sitten on pari tämmöistä oranssirimmistä. Ja tämä Proxy on vähän alivakkaampi kuin tuo Envy. Ja sen näkyy jo, muistaakseni lukujen perusteellakin sen huomaa jo. Eli Envyssä on nuo luvut on 3302, niin Proxissa on vastaavasti 33-1,5. Eli tämä pitäisi ollakin niinku suorempi kiekko. Ja kyllä tämä itse asiassa on. Mulla on ollut aikaisemmin on ollut yksi Proxy käytössä, se on joku plasmamuovi tai vastaava. Ja aluksi mie en siitä tykännyt, se oli jotenkin liian vakkaa itselle. Mie en ehkä osannut heittää sitä sillä lailla oikein, että meillä on aina heittänyt putteria aika paljon nokkapystyssä. Ja putteria ehkä saa heittääkin enemmän nokkapystyssä kuin mitään muuta kiekkoa. Että se ei ole sille nokkakulmalle niin herkkä.
Nyt täällä on pizza ilmeisesti uunissa valmis, semmonen piippaus tuolta kuuluu. Niin, elikkä sitä proksua olen heittänyt aikaisemmin jonkun verran ja se on selkeästi alivakka, mutta alussa en ole osannut niin kuin vain heittää sitä. Ja se, mä olen huomannut, että näitä kaksimuovisia ei kannata heittää ehkä niin paljon nokkapytsissä kuin jotakin muita puttereita, että näitä voi heittää enemmän samalla tavalla kuin driveria, niin se toimii paremmin. Ja siellä hallissa olen lukuiluttanut sitten sitä vanhaa plasmaproksia plus näitä ja olen siellä todennut sen, että tuo on kyllä hyvä heittoputteri itselle. Mutta on aika lähellä sitä proksia, mutta kyllä se tuota Envy, mutta kyllä Envy on selkeästi kuitenkin vakkaampi, että noilla on kaksi omanlaista käyttötarkoitusta, mutta monella heittäjällä varmaan saattaisivat olla liian samankaltaisia kiekkoja. Sitten täällä on pari näitä Nathan Queenin Innova Team Champions Eriksen Brighteja. Ja ostin jo aikaisemmin näitä ainakin yhden kappaleen, ellen kaksi kappaletta. Ja totesin sitten myöhemmin, että se muovi on näissä niin hyvää, että minä ajattelin, että minun on pakko ostaa pari näitä lisää varalle. Ja yksi mulla on ollut sitten tuolla hallissa testissäkin. Ja itse toivoin, että tämä olisi semmoinen vähän alivokkaampi tai suorempi Brightti. Koska aika monesti nuo Brightit, mitä mä olen näitä viimeisen parin vuoden Brightteja heittänyt, ne on ollut kyllä itselle ehkä vähän liian vakkaita. Että ne ei ole sillä lailla toiminut siinä distance driverina. No, johonkin vastatuhlen ehkä, mutta ei ole päätynyt sitä itselle päkiin. Ja toivon, että tämä olisi se, mikä päätyisi päkiin. Ja oli tämäkin kyllä hallissa omhamma, kun aika niin kuin vakkaa. Tämä on tämmöistä vähän pehmeämpää muovia, niin minä luulen, että tämä saattaa kulua sillä lailla suhko nopeasti, kun tämä vain käyttää, niin vähän suoremmaksi. Ja lähtisi se loppuveidi sieltä sitten vähemmäksi. Eli se yksi on siellä päkissä ja se saa olla siellä ja kulutelhan sitä ja katselhan, että päätyykö se sitten lopulta sinne kisaan päkiinkin. Mutta tässä on niin hyvä muovi, että parasta Innovan muovia varmaan, mitä on tullut heitettyä pitkään aikaan. Ja musta stämppi, valkoinen kiekko, omhamma kuin ehkä paras kesäkiekkoyhdistelmä. Näitä on sitten se pari kappaletta. Ja sitten me hallissa olen testannut myös tätä Glass Diskin kiekkoja. Mulla on ollut siellä pepperiä ja minttiä ja popcornia ja mangoa ja no, kaikkia mitä mulla on ollut testissä siellä. Ja Toppilan tuulissa mulla oli mukana tämmönen pepperi, tämmönen flätti pepperi, ja se oli siellä niinku tosi hyvä. Ja siinä vaiheessa sitten ajattelin, että näitä on parempi hommata myös sitten pari varalle, jos tulee käytettyä. Tässä on jonkun verran ehkä oman makuun aika leveä tämä rimmi, koska tämä on kuitenkin muistaakseni 11 nopeuksinen, joka on siis hyvä vastatuulikiekolle, että se on 11 nopeuksinen. Se tarkoittaa sitä, että se on aika terävä se reuna ja halkaisee sitä tuulta paremmin. Mutta saa olla huolellinen sen kanssa, kun ottaa sitä otteen, että se on hyvä ja pitävä se ote sitten. Mutta pari tuli näitä hommattua. Näitä tulee tarvimaan Toppilan tuulissa. Tämä ei ole mikään tiltti, ei ole niin ylivakkaa, mutta kuitenkin semmoinen, että pystyy niinku huoletta heittämään vastatuulen. Ja siihen pystyy luottamaan, että tämä niinku kestää tuulen kuin tuulen. Sitten jos heittää hallissa, mitä on heittänyt näitä, niin tämä on niin vakkaa, että jos itse heitän backhandilla, niin saa kyllä ihan reilusti laittaa antsaa. Ja siitä huolimatta se siltä aika nopeasti palauttaa. Ja tälle varmaan olisi niinku myös niinku kisaväkissäkin oma käyttötarkoitus. Ja varmasti joku Niccolo Castro niin varmaan rakastaa tätä kiekkoa, koska tämä on niin ylivakkaa. Ja kuitenkin aika nopea. Että tämmöisiä vastaavia ei oikeastaan juuri kellähän ole valmistajilla näin nopeaa kiekkoa ja näin ylivakkaata. Ja niitä on nyt pari prototyyppiä tuossa sitten teurastajan kokoelmiin. Sitten tuli tämmönen kiekko vastaan kuin Kastaplastin Barry. Berg, niin kuin näin suomeksi lausuttuna. Tämä on K1 Glow Movia 2022. Se lukee Put and Approach by Kastaplast. Tässä on lentoarvot 1102. Ja tätä olen sitten nyt hallissa testannut nimenomaan tätä yksilöä. Nämä menee. Nämä kaksi, yhdessä on kultainen stämppi ja yhdessä toisessa on tämmöinen tummempi kanssa sitten. Mutta tätä yksilöä olen siellä hallissa testannut. Ja tämä on kyllä villikiekko. Tämä on semmoinen, että tätä ei voi heittää hirveän kauas. Tässä ei ole niin kuin liitoa, ei nimeksikään. Se menee ihan suoraan, käytännössä siinä kulmassa mitä laitat, se menee suoraan.
Ja jossakin kohtaa se vain niinku, pitäisikö sanoa dumppaa, tipahtaa vain alas ja niille aloillensa. Toki jos siihen laittaa hysseä, niin se pitää sitä hyssekulmaa, mutta kauas tämä ei lennä. Mutta tämä on helppo heittonen, jos haluaa niitä suoria heittoja heittää, niin tämä menee kans suoraan ja sitten se vain tulee alas. Tässä ei ole, tässä luvat, että tässä olisi feidi kakkonen, mutta minä väitän, että se feidi ainakin halliheittojen perusteella on enemmänkin nolla. Eli tässä ei ole semmoista luontaista feidiä, että se feidaisi yhtään, vaan se menee ihan suorassa. Ja nuo muut arvot, ykkönen nopeus ja sitten ykkösen liito, niin tuo ykkösen liito kyllä pitää paikkansa. Tässä ei ole sitä liitoa, ei, niin kuin, ei kerta kaikkiaan. Se, että mitä se tarkoittaa tuo ykkösen nopeus, se tarkoittaa varmaan sitä, että tämä kiekon siipi ei todellakaan ole mikään terävä. Se on kaikkiaan muuta kuin terävä. Ja tässä on myös tämmöinen, voi sanoa, että konkeivi tämä kansi, että se heti tämän siiven jälkeen tippuu tänne alapuolelle. Ja tästä saapi kivaan otteen. Saapi niin kuin peukalon tähän heti kannen päälle, tähän rimmin taakse. Se kyllä pysyy siinä. Ja tämä rimmi ei ole liian niin kuin syvää täältä myöskään, että lyhyt sorminen saapi tähän tosi semmoisen vakuuttavan otteen. Varmaan kelilläkö kelillä. Vaikka olisi märkä kiekko, niin se pystyt ottamaan tämän kätteen ja heittämään tällaisen suoran heiton. Huomasin, että tällä on käyttöä tietyissä paikoissa ja tietyillä väylillä. Jos on joku semmoinen 70-metrinen väylä, jossa tarvii heittää vain se suora heitto, niin tämä on siihen hyvä, koska tämä ei lähde niinku vaeltamaan siitä reitiltä, ei oikealle eikä vasemmalle, vaan se menee suoraan, eikä varmasti mene pitkäksi, koska tässä ei ole liitoa. Niin se saat heittää ihan täysillä ja se on se 70 metriä ja that's it. Niin tämä luultavasti on semmoinen kiekko, mikä mulla päätyy myös backiin. Mulla aika vähän tulee uusia kiekkoja backiin per vuosi, ehkä joku 5 tai 6 kiekkoa, joka tarkoittaa sitä, että sieltä myös syrjäytyy sitten 5 tai 6 kiekkoa. Tämä vielä tämän eri pinhon, koska tämä on nyt selkeästi semmoinen käyttökiekko, mikä menee tuonne backiin jo sitten nyt. Se on eri asia, että onko sitä kisaa backissa, mutta harjoitusbackissa ainakin. Sitten on tämmöinen kiekko, kun tämä on Heatland Open 2022 stämpillä. Se on joku BDGA, mikähän lienee Buretour, neljäs osakilpailu. Skastablastin kiekko, ja tämä on semmoinen kiekko nimeltä kuin Järne. Ja tätä hallissa kokeilin yhdeltä seurakaverilta, Oulun Frisbee-seuran jäseneltä, ja tämä oli hyvin mielenkiintoinen kiekko. Tämähän näyttää tältä rimmistä päin, jos katsoo, tai sivusta päin katsoo, tämä on ihan flätti, ja tämä siipi on samanlainen kuin näissä mintti ja taktikki ja vähän samantapainen kuin zone ja muut vastaavat kiekot. Mutta sitten kun tämän ottaa käteen ja laittaa sormet tähän, niin huomaakin, että oho, tämä onkin ihan erilainen tämä sisältö, tämä rimmi. Tämä on ei ole niin kuin, miten minä sanoisin sen asian. Tämä ehkä näkyy sinne kameralle tai ei. Mulla ei tässä nyt ole mitään apuvälinettä, mutta tämä rimmin reuna, se lähtee tuohon suuntaan, eikä niin kuin missään nimessä tähän suuntaan. Niin varmaan kiekoissa on suurimmaksi osaksi niin suora tämä reuna. Ja tässä se ei olekaan suora, vaan se on tuonne sisälle päin. Niin jos ottaa backerille sitä otetta, niin tuntuu aluksi, että ei niin saa sitä otetta, että ei saa sinne sormia menemään sitä rimmiä vasten, koska se pitäisi laittaa ne sormet niin tällainen koukkuun tänne. Jos näette tästä, kun otan sormen, otan tämän otteen tästä, niin mulla ei niinku sormet, ei vain taivu tuonne sillä tavalla, että ne olisi tätä kokonaan sitä rimmiä vasten siellä. Minun pitäisi laittaa ne niinku näin, että minä saisin oikeasti ne sitä rimmiä vasten. Mutta sitten, jos ottaa kämmenheitto-otteen, vaikka power gripin, niin silloin ne sormet menee sinne tosi hyvin ja tuntuu tosi jämärältä tämä ote. Eli kämmenheittäjille tämä Järni, niin tämä on varmaan mahtava tapaus sen takia, että sitä saa tosi hyvän ja tukevan otteen. Ja sitten tämä on vakkaa tämä kiekko. Sen mitä heitin, niin tämä oikeasti on vakkaa. Ja tätä sitten halusin niin kuin testata ja näyttää, että mulla on tämä heittänytkin, koska täältä on vähän palannut irti tuota muovia. Hallissa on semmoinen lattia, että kun siihen osuu, niin se aina vähän polttaa tuosta kiekosta muovia irti. Ja siellä testasin tätä, tämä on tosi vakkaa lähestymiskiekko. Ja
kämmenellä sen otteen saapi niin tosi hyväksi. Päkkärillä en tätä itselle ainakaan kelpuuta. Mutta varmaan monelle heittäjälle, joka on niin kämmen dominantti pelaaja, niin sille tämä olisi niin tosi hyvä kiekko. Että suosittelen heitä tutustumaan jäärät, niin näitä saa varmaan erilaisillakin stokkistämpillä, mutta silloin kun minä tämän hommasin, niin oli saatavilla vain näitä Heatland Open stämpejä ja ajattelin, että se on ihan sama millä stämpillä se on. Ohjassa näkyy Castoplasten tarra vielä. Sitten, mitäs muuta? Splice. Tätä olen myös hallissa testannut. Onhan tämäkin monta heittänyt, niin tuonne eri pinnan. Ettei vielä nuo mintit ja käytetyt sekaisin. Splice tuli nyt hiljattain myyntiin kanssa tässä keväällä ja hommasin sitten tämmöisen testiin. Ja tästä näkee heti, kun katsoo tätä kiekon profiilia, että se on oikeasti ylivakkaa. Ja hallista tämä testasi ja tämä on niinku vakkaampi kuin joku Firebird tai vastaava. Tässähän on sama nopeus 9, sitten on liito 3, vakaus 0 ja fade 4. Ja varmaan nuo arvot on aika lähellä totta. Tässä on tosi niinku selkeä se fade, se on kova fade. Ja tämä on niin vakkaa tämä keikko, ettei se mulla kauan flättinä lennä, vaan se kallistuu sitten, jos päkkärillä heittää, niin kallistuu kyllä hysseksi. Ja sitten siellä heiton loppuvaiheessa, kun näin se heitto lähtee, niin se kääntyy ihan sillä, että se kansi näkyy ja sieltä tulee sitten loppuskipit vielä. Että on tosi ylivakkaa kiekko. Ja tämä neomuovilla tämä splice on omhan makuun pikkusen liian niin kovaa. Ja sen takia itse heitänkin mieluummin jotakin vaikka Innovan Color Glow Firebird, koska se on pehmeämpi se muovi. Ja tästä tuntuu, että tästä ei oikein varsinkaan uutena, tämä on aika liukas, tästä ei oikein taho saa semmoista hyvää otetta tai luotettavaa otetta, itestä tuntuu siltä. Mutta tämä joo, Splice on niinku vakaampi Firebird, näin voin sanoa. Ja varmasti hyvä vastatuulissa ja jos tarvii niitä skippejä sun muuta. Ja kämmenkiekkona miksei kans tosi hyvä. Ja jos on tosi iso lapanen, niin kyllähän tämmöstä voi varmaan pikku ansassa heittää pitkään suorassakin. Mutta mulla ei ole sitä isoa lapasta, niin tämä on nyt testattu tämä Splicekin ja tätä on varmaan hyvä reeneissä heittää, mutta ja jos tulee jotakin kovia tuulia toppilhan taas, niin siellä voi olla sitten Splicea ja Pepperia väkissä, mutta luultavasti ei niin kuin normikeleillä Splice päädy omhan väkin, että se on sitten sitä pehmeämpää muovia oleva Sexton Firebird, mikä sinne päätyy. No sitten tuli myös tämmönen, samana päivänä julkaistiin itse asiassa kuin tuo Splice, niin tämä mutantti, ja näistä nimenomaan tämä stokkirani tuli samana päivänä sitten myyntiin. Ja tätä piti päästä kans testaamaan. Mutanttia mulla on ollut aikaisemmin jo joku, viime kesänä tuli joku spesiaalirani, en muista minkä hyvän vuoksi, mutta tuli kuitenkin. Ja tuli mustakseni valkoinen semmonen hommattua silloin. Ja nyt ostin tämmösen pinkin. No, hyvin samanvärinen kuin tämä Splicekin. Eriväriset stämpit ainoastaan. Ja tätä testasin kanssa hallissa ja on tosi ylivakkaa kiekko. Jopa vakkaampi kuin oma MD-vitonen. Ja MD-vitonenkin on tosi ylivakkaa midari. Ja tämä on niin ylivakkaa, että no, en usko, että tämä niin minun MD-vitosta lähtisi korvaamaan. Tämä on vielä naksun ylivakkaampi, niin vaikea löytää itselle tällaista järkevää käyttöä. Ehkä taas ne toppilan tuulet. Mutta normaali höntsäkierros tai kisakierros, niin en mitään mitään tällä mutantilla tekisin. Tämä on niin ylivakkaa, että häätyy olla kyllä joku iikkelin lapane, että tällä pystyy oikeasti heittämään sillä järkevästi, että tämä lentäisi johonkin. Mutta tosi mielenkiintoinen kiekko ja tässä vielä lisähuomioon, että tässä on niin tämä rimmi ja siipi on hyvin poikkeuksellinen. Täällä ei ole niin pyöreää kulmaa. No, kulma ei voi olla pyöreä, mutta tämä on siis kulmikas joka kohdasta tämä, sekä tämä rimmi että siipi tästä. Ja tässä on myös pieni piiri näyttää olevan. Mutta varmasti monelle hyvä olisi kämmenkiekoksi ja semmoiseksi varmaksi lähärikiekoksi. Vähän niin kuin MD-vitoinenkin, mutta edelleen tämä on vähän vakkaampi vielä siitä. Mutta semmonen tuli hommattua. No sitten, lisää mutantteja. Tässä on itse asiassa 3 kappaletta keräilymutantteja. Nämä on tätä Evolution Primal Runia. Ja näitä tuli hommattua sitten se 3 kappaletta. Kaikki on tietenkin samanlaisia mustalla stämpillä ja tämmönen oranssi kiekko.
Ja nämä nyt ei mene backiin, vaan ne on enemmänkin niitä keräilykappaleita. Jos joku menee backiin, niin se on tämä jo, mitä on tullut heitettyä ja testattua. Ja tämmönen oli sitten tammihelmi-maaliskuun kiekkokatsaus tai kattaus. Muistaakseni mitään muuta mulla ei ole. Saattaa jotakin käytettyä kiekkoa, että on tullut hommattua, mutta nämä nyt tuli mitä äkkiä tähän löysin, mitä olen varmuudella nyt niin kuin hommannut sitten. Mitään muuta kiekko-onkia tai vastaavaa nyt ei ollut tähän videoon, mutta tämmöstä. Kiitos, kun katsoit tämän videon ja hyviä heittoja sulle. Se on moro.